Tänään katsotaan, miten polkupyörän ketjun päät yhdistetään yhteen. Morjesta. Kun sä hommaat pyörään uuden ketjun, niin sä joudut ensin tietysti määrittämään, minkä mittaiseksi se pitää katkaista se siihen oikeaan mittaan ja sen jälkeen liittää se yhteen. Tältä kanavaltahan löytyy video, missä se 2 ensimmäistä vaihetta mitan määrittäminen ja katkaiseminen näytetään, mutta monelle jäi silti askarruttamaan se, että miten ne päät nyt sitten oikeasti liitetään, niin katsotaan se asia tänään. No siihen ketjun päitten yhdistämisen on oikeastaan olemassa 2 konstia, kolmaskin vähän semmoinen epävirallinen, mutta perinteisestihän se on aina tapahtunut niin, että ne irralliset päät yhdistetään sitten uudella tämmöisellä niveltapilla, joka sitten laitetaan siihen liitokseen ja sitten se ketju on taas yhtä ehjä kuin aikaisemminkin ja taas jos sä haluat katkaista, niin se joutuu sitten ketjutyökalulla ihan katkaisemalla katkaiseen. Mä oon itse tykästynyt enemmän näihin ketjulukkoihin, eli tästä muodostuu yksi lenkki siihen ketjuun tästä lukosta ja varsinkin nämä, mitkä on niin kuin uudelleen käytettäviä, niin on siitä mukavia, että sä saat sen ketjun helposti pois pyörästä esimerkiksi puhdistamista varten ja liität sen sitten nopeasti takaisin paikalleen. Se on astetta helpompaa kuin ton liitostapin kanssa pelaaminen. KOMSen ketjuillehän toi ketjulukko on ollut maailman sivun se ratkaisu, miten ketju liitetään yhteen. Sitten taas niin kuin Shimano toi noin vuosi sitten vasta markkinoille oman ketjulukkonsa, eli se on nyt myös hyväksytty keino liittää Shimanon ketju yhteen. Sitten taas esimerkiksi Campagnolo, niin sitä ketjua edelleenkään ei saa liittää mitenkään muuten kuin sillä ketjun mukana tulevalla liitostapilla, kun valmistajan ohjeita noudatetaan. Ja se on sitä paitsi vielä pykälää työlämpi kuin tämmöisen Shimano-ketjun liittäminen. Jos lähdetään liikkeelle siitä perinteisemmästä menetelmästä, eli siitä tappiliitoksesta, niin mulla on tässä pari ketjun pätkää, jota voidaan tähän tarkoitukseen hyödyntää. Eli päät pitää olla katkaistu siten, että ne on eri paria, jotta ne sopii toisinsa ja siihen voidaan sitten laittaa tämä tappi akseliksi. Tämä tappihan sinänsä tässä on yli puolet turhaa, eli tämä pidempi pää on vain ohjuri, millä se tappi viedään paikalleen ja sitten jakka se on paikallaan, niin se ylimääräinen pää katkaistaan sitten pois. Se mitä pitää tässä vaiheessa huomata on se, että useimmiten nykyään ketjut ei ole symmetrisiä, eli sillä on merkitystä, mihin suuntaan ketju kiertää. Eli tässäkin esimerkiksi on Shimanon ketju, niin toisella puolella on tekstit, toisella puolella ei ole mitään tekstejä. Ja ketju asennetaan aina niin päin, että tekstipuoli on tänne ulospäin. Tällä on merkitystä nyt, kun me liitetään tätä ketjua yhteen tällä tapilla, nimittäin se tappi pitää työntää aina tuolta ikään kuin sisältäpäin, ei täältä pyörän ulkoa päin. Johtuu siitä, että kun me katsotaan kuinka paljon tuossa on pelivaraa tuon ketjun sisäpinnan ja seuraavan rattaan välillä, niin sitä ei juuri ole. Eli siellä sen on oltava hyvinkin tarkka sen liitostapin pään. Kun taas tällä ulkopuolella, koska siellä onkin pienempi rataseessa, niin tämä akseli tai tämä nivel, sen ei ole niin nuuka. Eli semmoinen asia on huomattava. Aina tappi pujotetaan ketjun sisäpinnalta käsin. Nämä ketjunpätkät, mitkä mulla tässä on vanhemmasta pyörästä, niin silloin sillä ei ole väliä, koska tämä ketju on symmetrinen. Ja tähän hommaan me tarvitaan ketjutyökalu, millä tuo tappi sitten painetaan paikalleen, eli sama laite, millä se ketju myöskin katkaistaan. Eli laitetaan tämä kyseinen liitos tuohon ketjutyökaluhahloon. Tämähän on vähän tämmöinen väliä sen takia, että eri levyiset ketjut sopii tähän työkaluun. Ja tuon tapin päässä, siinähän on tämmöinen pieni monttu. Eli tämä meidän työkalun piikki keskittää itsensä siihen sen tapin päähän. Siis kun lähdetään kiertämään, niin tappi lähtee painuun kohdalleen. Kun päästiin ensimmäisestä seinämästä lävitse, niin homma keveni. Nyt se rupeaa pistää hanttiin uudestaan. Ollaan menossa tämän jälkimmäisen reunapellin lävitte. Eli nyt ei sovi enää ihan kauheasti kiristää. Otetaan tässä vaiheessa tuomaustauko. Otetaan ketju pois. Kokeillaan pikkasen ehkä jäykempi kuin normaalisti. Eli se, että onko se mennyt liian jäykäksi, liian syvälle se niitti, sen huomaa siitä, että se nivel voi käydä liian jäykäksi.
Nyt ei ole vielä ihan juuri siitä kyse. Se, että se on tarpeeksi pitkällä se niitti, sen oikeastaan tuntee sormella parhaiten, että se niitin pää sieltä puolella, mistä painettiin, niin on samantuntuinen kuin nämä ketjun omatkin nivelet, jotta se ei sitten ota siellä siihen rattaaseen ja haittaa vaihtamista. Tämä taisi kyllä nyt mennä kerrasta oikeaan syvyyteen. Jos se jää pikkasen niin kuin naftiksi kireeksi se linkki, niin pikkasen tajuttelee sivusuunnassa, niin sen saa uudestaan kyllä sitten heräämään, mutta tämä ei tarvitse edes sitä. Eli nyt vaan katkaistaan tämä ylimääräinen pää tästä pois ja tässä Park-Toolin työkalussa, niin kuin useimmissa muissakin, on sitten sopiva kolo sitä vasten. Eli painetaan vaan tuo tappi tonne tämän työkalun koloon ja katkaistaan siitä pää pois. Eli se on sitten siinä. Ei tämä ole tämän kummoisempi homma Shimonan ketjun tapauksessa. Kampanjalla tosiaan se joutui sitten täältä Norjalta puolelle vielä niin kuin niittaamaan sen pään liittanaksi. Ja se ei taas tämmöisellä perusketjutyökalulla edes onnistu, että se vaatii omat juttunsa, mutta tämä on tässä. Katsotaan sitten vielä se ketjulukkohomma varmuuden vuoksi tuosta mun pyörästä, niin se onnistuu parhaiten sitä varten tehdyllä työkalulla, mutta tarvittaessa kyllä ihan hyvällä pehdeilläkin, kunhan ovat laadukkaat, ettei niissä ole paljon ristipurentaa, niin onnistuu kyllä niilläkin. Eli ketju ensin sen verran pienelle rattaille molemmista päästä, että takapaihtaja ei turhaa pistä hanttiin tähän meidän hommaan. Ja sitten vaan tämän pihdin päät pujotetaan tänne tämän ketjulukon molemmin puoliin ja painetaan yhteen. Sitten kun me liitetään tätä takaisin, niin tämä pihti toimii toisinpäin, eli sitten vaan venytetään tämä ketjulukko oikeaan pituuteensa. Samoin kuin siinä sen ketjun tapauksessa, niin myöskin tässä ketjulukossa se mahdollinen epäsymmetrisyys vaikuttaa, eli tämmöiselle ketjulle tarkoitetussa lukossa niin on tuossa nuoli, joka tarkoittaa sitä, että sen pitää osoittaa ketjun kiertosuuntaan silloin kun poljetaan. Eli niin päin laitetaan se lukko sitten tuohon ketjuun. Virallisesti tietysti mun pitäisi vaihtaa siihen uusi lukko, koska nämä on kertakäyttöisiä, mutta kyllä mä niitä on kun ette kerro kellekään, niin olen ihan menestyksekkäästi uudestaankin käyttänyt, mutta tietysti kukaan ei ota sitten mitään vastuuta, jos tapahtuu jotain semmoille uudelleen käytetylle linkille. Mutta mennään sitten vielä siihen kolmanteen juttuun. Niin kuin mä siinä alussa mainittiin, niin on vielä yksi konsti, joka on vielä epävirallisempi kuin toi linkin uudelleen käyttäminen. Nimittäin se, että käytetään uudelleen sitä tappia, joka siinä ketjussa jo on, eikä noita virallisia liitostappeja. Tässä on sitten semmoinen konsti, jota en ole kenellekään suositellut, enkä suosittele, enkä ole itse käyttänyt koskaan pyörässäni, mutta tiedän, että näin jotkut tekee ja tämmöisellä ketjulla ajaa, niin näytän nyt sitten senkin, mutta tämä on nyt sitten ihan omalla vastuulla, jos tätä kokeilee. Semmoinen pointti jäi muuten siitä ensimmäisestä liitostappihommasta mainitsematta, että sitten kun sä seuraavan kerran katkaiset sitä ketjua, niin siitä kohtaa sitä ei saa katkaista. Eli se pitää katkaista jostain tältä muista näistä alkuperäisistä nivelistä, ei siitä, joka on käsin laitettu. Eli tämä kolmas konsti perustuu siihen yksinkertaisesti, että työnnetään siinä ketjun katkaisuvaiheessa toi liitostappi pois vain sen verran, että saadaan se ylimääräinen pätkä sitä ketjua sieltä pois ja lyödään toinen lenkki siihen paikalle ja painetaan se tappi takaisin. Eli ihan niin kuin ketju on normaalisti katkaistaessa lähdetään liikkeelle, alussa se napsahtaa, että se lähtee tappi pois. Mutta sitten kun huomataan, että se lähtisi työntyyn tuolta toisesta päästä pois, niin otetaankin pakkia, jotta me saadaan tämä ketjun pää pois. Ja se meidän liitostappi jäi nyt tonne. Eli se ei saa putkahtaa täältä jälkimmäisestä levystä ulos. Mutta niin kuin näkyi, sitten lähti tommonen sorvinlastun paksunen pätkä siitä niitin päästä sitä metallia. Ja tää on nyt se epävarmuustekijä just, joka tekee sitä heikomman kuin alkuperäisestä niitistä. No, sitten me tuodaan tämä uusi ketjunpää tänne tyrkylle, puitetaan se paikalleen ja lähdetään täältä toiselta puolelta sitten tappia painaa takaisin paikalleen. Ja se nyt sitten pitäisi taas tuntea, että koska se on meni jo liikaa, tästä tuli liian jäykkä tästä nivelestä. Tämähän on justiin tämän konstin huono puoli, että no,
Kyllä se näköjään vielä siitä virkos, mutta tuosta se nyt näkyy. Se on siis tuo linkki tuossa, niin se on aavistuksen syvemmällä toi pää, koska sieltä puuttuu nyt se pala metallia tuosta ton neitin päästä. Eli ei millään muotoa uuden veronin liitos tämä, mutta kyllä niitä jotkut sitten tekee. Minä en suosittele, mutta tiedetäpähän mistä puhutaan, jos joku kertoo näin ketjun jatkaneensa. Kiitos kun katsoit tämän videon. Pistä kanava tilaukseen, jos tykkäsit, että tästä oli hyötyä, nimittäin uusia vinkkivideoita tulee taas. Nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Ja Velokihan julkaisee myöskin uutiskirjettä, jonka saat sähköpostiis, kun liityt sisäpiiriin, eli sisärenkaaseen. Linkki löytyy tuosta alhaalta ja myöskin videon kuvaustekstistä. Uutiskirjassa käsitellään pyöräilyä, vähän videota laveammin, myöskin videoiden tekoa ja mukana on aina myöskin tarjouksia ja vinkkejä.